tehtiin tuota remonttia ja löysin Roskalavalta mielenkiintoisia tekstiilinäytetilkkuja. Siellä sattui olemaan tilkku, jossa oli sitten mielenkiintoinen kuvio. Heitin sen tietokoneelle ja rupesin tutkimaan tarkemmin, että mikä tämä on sidoksena. Ja sieltä sitten löytyi kokeilujen jälkeen tämä kuvio ja lähdin kokeilemaan sitä sitten käsityölangoista kutomaan. Sitten lähdettiin miettimään yhdessä, että miten me voitaisiin keventää tätä alkuperäistä mallia ja haettiin siihen sit sopivat langat ja sit lisättiin siihen viimeistelyyn sellainen vanutus, jolla saatiin sit sille sellaista kuohkeutta lisää sille tuotteelle. Et hyvä suunnittelu pystytään yhdistämään siihen teknologiaan, siihen kuituun ja väreihin ja saadaan siitä aikaiseksi hyvä tuote, joka sitten vielä osataan niin kuin pakata ja myydä ja markkinoida, niin kyllähän se on niin kuin valtavan palkitseva hieno asia sitten koko porukalle.